muistaa. Lampuvalossa, pelotessa, aseiden pamahdellessa. Ei pakkasta, ei määräilyjä, ei nakkisuojassa. Sitten pari vääpeliä siihen ilmestyy, niin sekoittaa kessun pään. Hei Vesaan, pesimään lauarjaa. Mä Siriani uskoen, kun sun vääpeli teki sen täydellisen komennuksen. Mä yksin sotkun jäin, kun se teki yllättäen täydellisen komennuksen. Komennuksen. Kessu ja mä siirtyn jälkeen harvoin jutellaan. Ei juttele enää mulle se, kun vääpelit tulee keskimään. Ois makeeta taas sotkulla jutella leireistä, mutta kessu aina vaan komennetaan Vesaan. Hei Vesaan, pesimään lammuarjaan. Siriani uskoen, kun sun vääpeli teki sen täydellisen komennuksen. Mä yksin sotkuun jäin, kun se teki yllättäen täydellisen komennuksen.